Mä oon Laurila Janne, mä oon tamperelainen laulaja, lauluntekijä ja tapahtumajärjestäjä. Mä järjestän muutamia pieniä festivaaleja ihan vuositasolla, semmosia kuin Monsters of Pop ja Savulohi Rock ja sellainen lauluntekijäfestivaali kuin Save Sun. Ja sitten mä ihan päivätöikseni niin hoidan ohjelmaa täällä Tampereella niin ravintola Telakalla ja Dooriksessa. No, mä olen sillä tavalla kun moni muukin suomalainen musiikintekijä niin aloittanut tuossa sellaisella matalan kynnyksen musiikilla, eli punk-rockia soittamalla, ja soitin alun perin rumpuja, mutta tein kuitenkin biisit bändille ja sitä kautta sitten jotenkin innostuin laulun tekemisestä, että sitä tässä on nyt tehty sitten parikymmentä vuotta ihan aktiivisesti. Aika vähän teen kappaleita muille, koska on sen verran kiirettä nykyään perheellisenä ja tämmöisellä muutenkin työllistettynä, että hyvä kun saa omat laulut tehtyä, että koitan keskittää energiani siihen, mutta kyllä aina silloin tällöin joo. Musiikki ja laulujen tekeminen on mulle ollut aina sillä lailla, kun mä en osaa ohjelmoida mitään tietokoneella, enkä osaa rakentaa linnunpönttöäkään. Tai mä yritin kyllä yläasteella, mutta se opettaja sanoi sitten mulle siinä, kun alkoi olla vuosi mennyt ja ei ollut vieläkään valmis se linnunpönttö, niin se sanoi, että anna olla, ei siitä kuitenkaan tule mitään. Niin sitten nuo laulut ja sen tyyppiset, niin ne jotenkin tuntuu, että se on sellaista, jonka mä niin kuin hallitsen. Ja lauluissa on tietysti se, että nehän voi olla minkälaisia tahansa. Niin kyllä ne on semmoista niin kuin omaa sellaista maailman hahmottamista koko musiikin tekeminen, että sieltä se lähtee. No Suomessahan on hirmuinen määrä uusia nuoria lauluntekijöitä, ja ei ne välttämättä nuoriakaan, mutta on paljon sellaista niin kuin mielenkiintoisia tekijöitä ja jotenkin sellaisia lauluntekijöitä olisi tarkoitus tuoda tähän maailmantangon ennakko-ohjelmistoon, joilla on niin kuin oma vahva ääni ja selkeästi jotain niin kuin omaa sanottavaa musiikillaan. No, sillä lailla ehkä just tämmöisiä niin kuin tämmöisiä tuoreita näkökulmia lauluissa ja sillä lailla, että kyllähän se tuppaa olemaan lauluissa useimmiten toi altavastaajan näkökulma, ja se varmasti tulee esiin myös näissä ennakko-ohjelmiston artistien tuotannoissa, mutta en tiedä, onko nyt niin erityisesti sitten mitään sellaista laitakaupungin lauluja, mutta kuitenkin on ainakin tarkoitus tuoda sellaista niinku freesiä, tuoretta näkökulmaa, ja sehän nyt on jo itsessään kumouksellista.